sitten, niin saadaan kuvattua tää. Hilla, tule tänne nyt. Mä pidän valjaspito. Joo. Sitten me tähän näin, että sä oot tuon kameran tiellä. Sitten kun mä huuan Hessu-sanan, niin sitten päästät sen. Selvä. Hessu! Sillä on kiire syödä. Nyt se rupesi hettimään lisää. No nyt mä en usko, että siellä enää on mitään, kun se vaan etsii niitä. Hessu! Tuntulainen! Saavuttaa! No sehän poika. Lottittaja! Minä haluan lelun. Minä saan sen minä saan. No täällä on sisällä ruokaa. Oi. Minun. Totta. Sisällä ruokaa. Minun. Siinä oli ruokaa. Ruokaa. Annan takaisin kiinni. Ruokaa. Näytetään kameralle. Siellä oli tommonen tasku. Ja siellä oli vähän ruokaa. Pane tasku kiinni. Sitten täältä tulee vielä pallo. Kokeilas. Niin että sä pidät kiinni Hessusta tosta ja sitten mä valkkaankin sitä palloa. Pallo. Pallo! Nom. Ei, mun pallo. No niin, nyt tuli pienjuoksut. Niinku pikkunenkin. Joo, pienjuoksu alkoi. Pie. Kato, pieni. Kato pientä. Meidän kissa on paljon villimpi kuin meidän koira. Sissikin sai pallo. Kokeile uudestaan vielä. Turta. Hessu! Pieni hyökkäys Hessukin. Meni tonne jalkoihin. Hienosti. Turta. Noin. Papa, saa mennä. Pallo. Mulla on pallo. Turta lähtee jo. Okei, oota. Sissi! No ai hyvä. Sissi! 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 Noin! Sissi! Hyvä! Sissi!
mahtava tyttö. No niin, pappa. Hilla. En mä makkaraa tarvii. Heitä vaan Okei. jonkun kävely. Jani. Eihän tähän tarvii edes makkaraa. Sissi. Noi. Joo, saa pientäkin. Se osaa tulla. Sillä on hyvä luoksetulo. Jani. Joo.